No niin, terve taas sinne ruudun toiselle puolelle. Nyt on tosiaan sillä lailla, että videota ei tällä ajosta varmaan tule niin kuin ehkä hetkeen aikaan. Ja syy on siinä, että mulla meni petari täske. Tai no en mä nyt tiedä onko ne petarit, mutta joku siellä kuitenkin on, että joku nyt vastustaa ja erittäin pahasti. Elikkä alakertaremontti todennäköisemmin tulos. Siitä teen videota. Ehkä jos jaksan viittin, ei vituta ja kaikkea siihen suuntaan sun muuta, mutta mä nyt näytän teille. Toi putki vähän kilisee tossa, mutta heitetään tuo käyntiin, niin kuulette miltä tää kuulostaa. Mulla on vitu hienot kengät muuta. Näin. Tästä nyt kuuluu vähän, mutta tältä puolta kuuluu pikkuisen paremmin. Elikkä kuuluu semmonen niinku kytinä, rahina, mitä nyt onkaan, kolina. Elikkä siellä on tosiaan petarit aivan lopus. Ja niillä ei enää yhtään mitään. Ja älkää muuten valittako, tää on hemmetin paskana, mä just rupes peseen tätä, mutta Niin. Se on nyt tosiaan sellainen juttu, että alakerta menee vaihtoon. Mulle tulee todennäköisesti Atenan kampura. Ja kaikki uudet laakerit koneeseen, koska tää oli ennustettavissa. Mä tiesin, että tää tulee tapahtumaan, että alakerta tulee menemään paskaksi. Koska mä viime kesänä tarkalleen ottaen, niin tää lämpäs Minimanin pihas. Mä annan tälle happea aika huolella. Se lämpäs. Sitten mä ajattelin, että no kyllä tämä nyt perkele kestää, ettei tämä nyt tästä miksikään mene. Ja sitten kun me avattiin tää kone silloin, mulla on yhdellä projuvideolla, siinä on lämpöjäljet siellä kampurassa, mutta ne ei näy musta videolla. Siellä on lämpöjälvet kampuras ja yleensä se tarkoittaa, että sieltä on laakerit, niin kuin laakerit viottunut. Nehän viottuu siinä, kun se lämpää, niin ne on viottunut. Elikkä laakerit, niin ne pitäisi ainakin vaihtaa. Ja kampura on todennäköisemmin kans vituullansa, mä vähän uskon. Ja niin mä vaihan senkin samalla. Kaikki laakerit alakertaan silleen, juu. Että kyllä ja joo, en mä tiedä. Tekniikkaa tuskin tuu millään lailla muuttamaan, että tosiaan Atenan kampuratasa ja tälleen, mutta semmonen hieno visio mulla oli, että jos mä tähän heittäisin semmosen pakoaukon säätymällä olevan 80 Atenan tuonne kiinni, jos jostakin vaan rahaa löytyisi. Eli kun saan kesätyörahasta tilin, niin niillä voisi ostaa ja. Olikohan tässä mitään muuta? Niin, etulaakerit sai vaihdettua, ne toimii taas hyvin. Ja muutenkin ihan kiva ollut tällä nyt ajella, kun tämä on ollut silleen niinku kootuu hyvin kunnos, mutta joo. Mitähän tähän nyt vielä keksis? Piti turhaa paskaa teille jauhaa sinne, mutta en mä ainakaan yhtäkkiä, mutta alakertaremontti tulos, siitä tuloo video. Mutta ei kai siinä. Siihen asti, kun mä teen tästä seuraava video, niin morjens. Nähdään seuraavassa videossa. Back from the dead.